Mä oon täällä Metson puolustuessa pääkirjaston Metson puolustuessa. Täällä on myös näitä lehtiä, täällä on vähän enemmän telineitä kuin Sampolassa. Ja nämä on hyvin samannäköisiä nämä telineet, että voisi luulla, että nämä on kirjaston omaisuutta, mutta mä kuulin tuosta vahtimestarilta, että nämä on näiden lehdenjakajien, että jos meinaa täällä lehtiä jakaa, niin pitäisi itse tuoda teline. Ja toisaalta nyt just ei oikein tilaa uusille telineille. Mä sitten kysyin myös sitten siitä, että onko tässä mitään periaatteita, että minkälaisia lehtiä saa ollakaan tuoda. Ja sanottiin, että ei ole sopiva tuoda sellaisia lehtiä, jotka kovin voimakkaasti ottaa kantaa johonkin suuntaan, mitä se sitten tarkoittaa. Kyllähän voimalehtikin voi olla aika äärilehti, ja mihin se keskipiste sijoitetaan. Tästä löytyy, tässä on näitä voimalehtiä vaikka kuinka paljon, monia numeroita siis ei ole kelvannut lukijoille, ja mä tuolta hyvin syvältä löysin sitten tämän, mitä mä filmasin, tätä kansikuvaa siellä Sampolan kirjastossa, että ajatuksena on nyt, että voisi vaikka tuoda sitä, mikä sen lehden nimi oli nyt, mutta se tarkoittaa tätä magneettimedian painettuja tekstejä, oliko se nyt vasta media tai mikä se oli, mutta tätä täytyy nyt kirjaston johdolta kysyä sitten lupaa tähän ja katsotaan, minkälainen vastaus tulee. Tässä on tämä erikoinen veistos, tähän kuuluu tähän taiteelliseen kokonaisuuteen tämmöinen ääni. Efekti, se oli jatkuvasti päällä, sellainen mölinä, joka ainakin minusta tuntui hyvin ahdistavalta. Hyvä, että se on pistetty pois päältä, ja tässä jatkuvasti juoksi vesi. Sekin oli osa tätä teosta. Nyt ei juokse, tämä on ihan kuivillaan ja tuskin siis vain tilapäisesti, vaan se on nyt päätetty pistää hanat kiinni, ehkä lopullisesti. Joo. Nämä on rakkaita maisemia. Mitä tästä avautuu kotikaupunkini parhaimmilta paikoilta? Joo, eikä ole tuossa enempää. Katsotaan nyt vielä lehdistökatsaus, mitä kaikkea tässä on. Tampereen teatteri, kesä, voimalehti. Tuossa on sitten jotain tuommoista, ties mitä lehdykköä. Se on tamperelainen, jota voisi pitää kyllä myös aika äärilehtenä. Eläkeläiset köyhtyvät. Ota seniorilehti. Seniorilehti ja ota siellä. Tässä ei ole yhtään. Siinä on sitten aviisi, äärilehti. Kuivike. Sportti. Silta, mikähän lehti toimittaa olla, Suur-Tampere, joo, tämmöistä. Täytyy jatkaa tutkimuksia.